teki eilen linjauksensa Al-Holin leirillä olevien lasten osalta, mutta kokonaisuus on edelleen selvittämättä. Pääministeri Marinin lausunto jätti myös paljon tulkinnan varaan. Edes hallituspuolueiden edustajat eivät pysty olemaan samaa mieltä pääministeri Marinin lausunnosta. Hallitus on päätynyt linjaukseen, joka mahdollistaa Al-Holin leiriltä myös ISIS-naisten kotiuttamisen. Muista Pohjoismaista poiketen Suomen hallitus ei uskoa kieltäytyä auttamasta terroristijärjestöön liittyneitä aikuisia. Nyt hallitus on käytännössä päättänyt sysätä poliittisen ongelman ratkaisemisvastuun virkamiehille vetoamalla tapauskohtaiseen harkintaan. Perheoikeuden tutkija tohtori Sanna Mustasaaren mukaan lastensuojelutoimenpiteet kuuluisi toteuttaa lievemmän puuttumisen periaatteella, mutta nyt koko kansan turvallisuutta koskeva päätöksiä vyörytetään heidän vastuulleen. Nyt odotamme hallitukselta selkeää linjausta ja avointa keskustelua siitä, että tuodaanko ISIS-naisia Suomeen vai ei. Kyseessä on turvallisuus ja ulkopoliittisesti hyvin olennainen asia. Vaikka nämä naiset ovat myös äitejä, he ovat ensisijaisesti osa jihadistista ISIS-järjestöä. Nämä naiset lähtivät vapaaehtoisesti luomaan tappamisella ja terrorilla hallittua kalifaattia. Kalifaatin kaaduttua joillekin naisille on tullut hätäpäästä takaisin Suomeen. Koti-ikävä ei ole kuitenkaan syy hakea valtion rahoilla naisia takaisin Suomeen. Eri asia on toki pienet lapset. Lapset ovat syyttömiä vanhempiensa synteihin. Heitä tulee auttaa, mutta heidän auttamisessa tulee toimia jämäkästi ja jättää vanhemmat silloin huomioimatta, kun heitä kotiin tuodaan. Al-Holin leirillä naiset ovat eläneet ympäristössä, jossa noudatetaan sarjalakia. ISIS on vastuussa tuhansien ihmisten murhaamisesta, räiskauksista ja muista raakuuksista. Viimeaikaisten raporttien mukaan myös leirillä olevat naiset ovat syyllistyneet toisten vankien tappamiseen, koska he eivät ole olleet tarpeeksi uskollisia ISISille, eivätkä ole noudattaneet sarjalakia tarpeeksi orjallisesti. Haluaako hallitus todella tuoda edellä mainittuihin tekoihin mahdollisesti osallistuneita tai syyllistyneitä ja samoihin periaatteeseen nojaavia henkilöitä Suomeen? Kurdistanin autonomisen alueen entinen ulkoministeri Fallah Mustafa Pakir on pyytänyt apua kansainvälisen tuomioistuimen perustamiseen alueelle. Hän on todennut, että kansainvälisen lain mukaan kaikki ISIS-taistelijat on tuomittava siellä. Hän muistuttaa, että nämä ihmiset ovat syyllistyneet rikoksiin ihmisyyttä vastaan. Haluan myös muistuttaa, että Suomessa on erittäin vaikea selvittää, mitä naiset ovat tehneet ja täyttävätkö heidän tekonsa terroristisen tai muiden rikosten tunnusmerkit. Suomessa terroristiryhmään kuulumisesta ei ole vielä esitetty kriminalisoitavaksi. Myös Suomen poliisi on kertonut yksiselitteisen kantansa siihen, että leirillä olleet saattavat muodostaa uhan kansalliselle turvallisuudelle. Leireille tulleiden ihmisten todellisen henkilöisyyden ja kansalaisuuden varmistaminen on myös haastavaa. Saapuessaan Syyrian ja Irakin ulkomaalaiset ovat voineet tuhota henkilötodistuksensa ja esiintyä väärillä nimillä. Leirillä syntyneillä lapsilla ei ole edes syntymätodistuksia ja kukaan ei pysty todistamaan, ovatko he edes heidän lapsiaan. Arvoisa puhemies, ulkoministeri Pekka Haaviston toiminta on ollut todella huolestuttavaa liittyen sekä Al-Holin leirillä olevan Suomen kansalaisten suunniteltuun kotiuttamiseen että ulkoministeriön sisäiseen tehtäväjakoon. Lisäksi Haavisto on unohtanut kokonaan sen, että hänen on velvollisuus pitää eduskunta ja ulkoasiainvaliokunta ajan tasalla yhteiskunnallisesti näin merkittävässä asiassa. Kyseessä on juridisesta näkökulmasta poikkeuksellinen toimi ja hallituksen on otettava siitä vastuu. Ministeri on käynyt valiokunnassa kuultavana kolmesti. Lisäksi hän on toimittanut syyskuussa lausunnon sen hetkisestä tilanteesta. Valiokunnan enemmistön mielestä Haaviston antama selvitys oli riittävä ja valtioneuvoston toimintalinja hyväksyttävä. Valiokunta ei kuitenkaan ollut yksimielinen, ja osaltani myös itse katson, että ministeri ei ole toimittanut valiokunnalle oikeaa tietoa. Luottamus Haavista kohtaan on näin ollen horjunut. Tämän osoittaa koko opposition yhteinen välikysymys ja hallituksen esittämät toisistaan eroavat lausunnot Al-Holin leirillä olevien suomalaisten kansalaisten auttamiseksi. Lopuksi, arvoisa puhemies, ottaen huomioon edellä mainitut seikat, ministeri Haaviston toimintaa arvioidaan nyt sitä taustaa vasten, onko asiasta annettu oikeaa vai väärää tietoa. Ja onko ulkoasiainvaliokuntaa
tai eduskuntaa johdettu tahallisesti harhaan. Viime kädessä sitä on arvioitava ministerivastuun osalta. Edustaja Wikman.